Jos sä piikkaat täältä, sä oot kuollut. Ei se räjähtää. Missä vitussa sä olet, moi? Pysti. Onks tuolla on fight? Tuolla on yksi ihminen. Ainakin. Näets tossa. Joo. Tuolla, nice. Oho! Seköhän minä pääsen normaalisti alaiseksi jossain täältä. Hyvä. Ai jaa, me ollaan skipattu Raavscience kokonaan tästä päältä. Ai kato missä mä oon vittu! Tekka. Ui. Mitä helvettiä? Missä sä... Enemmän kun sä ländät jaloilles. Fun fact, jos sun nimi on Akseli, sä oot Akseli. Mitä viittistä mitä sä tulit? Mä tulin aika nopeesti. Jos ois ollut vittu sekunninkin vittu. Oh shit! Oho, mitäs mitä tapahtuu? Ui vittu! Sä et voi Se on vaan hidasta, jos sun pitää vaan vittu meloa. Ja meloa. Se on ainoa mitä sun pitää tehdä. Pitää vaan melo ihan saatana lujaa siinä. Mene! Kyllä tuosta on jäätä. Mene! Laitan tässä samalla striikit veittä second. Jää. Joo! Ei takas jalo! Älä mä saan tässä meitä vedettyä. Me ollaan samassa maassa. Se on Me aina nähdään se. herkkis. Siis tää sanoo, että mun pitäis ottaa jotain bussin edestä Ei, no vittua. niin Mut kun täällä ei ole mitään. Mitä vittua? Haista paskaa! Mikä? Did you see the thing? How did you? Oh god. Edestä. En Mennään väistä. tästä alas. Oh, bled. Oh, bled! What the? What the fuck? Mitä vittu te teette? Mikki on lentänyt joku 800 metriä käsillä, kun se on ajanut tätä vinkkiä tai... Se Rupert tänne mapin läpi. Mä vittu just tipuin mapin läpi. No niin, tälle hyppät. Missä kohtaa Milja lähti tästä? Äsken. Mä en vittu edes kuullut sitä. Ja se tuli takaisin. Ai. Tankka, ai saatana! Missä sä oot? Täällä päällä. Ota hetki. Väärälle puolelle vielä. Kaikki pistää mapin kiinni. Poliisit ampus oli ensin. Kaikki pistää mapin Joku kiinni. poliisi Näin. tippu toi. Kivet on joo. Koira! Vittu tai Mitä helvettiä? Se tapahtuu. Kohta sä vittu varsinkin tarvit satana paramediikki. Oi wow, chill, it's not that deep. Äijä, sä et tunnekaan mua. Ja kuka toi vitu random? Voiko se... Mate. No mä voin sulkea. Hyvä, että Akkelilla on tää uusin DLC, niin me vaan vaihtu.
Me voidaan vaan niinku pelaa täällä ilman, että me ostaa tätä. Järvettiä. Missä on täällä tää kaappi? Eikö tää ollut se Kalle vielä? Oli, tää oli kallein. Niin, olkaa hyvä. 8 euroa. Olkaa hyvä vaan. Jeks. Mitä? Onks muka kasinolla aika ykkönen ilmanen? Eikö mä oon ryöstänyt? Niin mäkin voisin kato vaan ryöstää. Katos se on se 5. Mä kuolin. Mä lennän sinne, Milja. Väkisinpä. Se pakkia tulla ajalta päin. Niin se auto pitää uskomaan. Mä pelin vaan tästä auto. Ui. Ai vittu! Mikki sulti myön No vittu, sehän on vittu! Mä kuolen! Mitä vittu? Mitä vittu, se ei oo osunut muuhun. Meinasin mennä vähän uimaan. Niin, se oli myös strattikin. Peetu. Jumalauta, Peetu, mä en oo keskellä enää. Oh fuck. Se papi jättä niitä. Juu, saat. Ai miten vitussa sä mukaan? Vittu mä unohdin. Mä oon sut Näkänä. Vittu mä muistelin. En mä enää pelannut ikinä game. You went to outer space! She carried you away! I clicked that, hold on. I saw. Mihin mä ollaan menossa? Mennään En mä tänne. tiedä, mut mua ammutaan päin takaa. Joo, mä tiedän, mua Is for you. Do you like pickle? Missä? Selvin päin päästi rotat. Ei tällaista häijä. Mä haluan tilaa vanteet, mä en jaksa tilaa vanteita. Mitkä on innostavasti, että mä haluan tilaa vanteita neljäkään. Mitä monstreihin piti laittaa ensimmäisenä? Bens. Oh shit! Renegade. Fuck you. Äijä meni vittu istuun ja sitten se räjähti uudestaan. Mitä jätkä, mä just This is the weirdest fucking mating call I ever seen. Minulla on se isot jossain, no tossa. Drop. Näin. Läpi.
No. What the hell is going on with this boy? There's like weapons now. What the fuck? And we will, but right now let's deal with these explosives, okay? Vittu, joo, no niin, keikö. No toikin vaan Joo, menee. mäkin. Oho. Joo. Mitä vittua tää poliisi teki? Mitä vittua? En mä tuntenut sitä jätkää, kun kuoli. Häh? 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 Ei mitään sanonut. Mä vittu kuulin tän räjähyksen vielä. Mä taisin lentää autoon. Jaa. Taisin lentää mulle. Mä lensin vitun motaria noiden talojen yli. Brothers be wilding. Flippaa sen vielä, mitä? Mihin mä joudun Voiks ajaa sitä vielä? Mihin tää teleporttaa? En... Voi hele! Jos äkkiä lopettais, sitten mä pystyisin kääntämään. Ei vittu, se lähti! Mitä? Helvettiä. Siinä on mopo tossa aikana. Mä olin jumissa. Mä olin jumissa siinä vitun kasinon rullalla. Mitä vittu mä just näin? Nikke. Meidän pitää ilmoittaa sulle missä Mato on. Tule. Nikke tulee. Nikke tulee. No vittu. Mä ootan sua vähän. Älä vittu pudota sitä, please. Ei. Mato, onks se nää? Hei, kävele tosta ovesta, Nikke. Kävele vaan, mene. Ei siellä mitään, no älä sinne kattele. Mene vaan. No niin. Ja se käveli alla. Aivan, en mä kuulu. Vittu oli tää Lambrimi ulti siinä.